Ei ole tullut ikäänä. Mä oon sellainen urheilija ja yleensä elämän katsomus on, että mä en peräpeilihin katso. Sen verran sanoisin, että mä oon aina nukkunut yöt, hyvin pitää oikein koputtaa. Mä en ole 10 minuuttia pidempää sängyssä oloa ollut hereillä. Niin en mä voinut kuvitellakaan sellaista, jotta mä rupesin mietiskelemään. Mä oon vähän niin kuin oman itseni kulkija. Joo, me ollaan Vasperin kanssa erittäin hyviä kaveria ja eihän se Vasperin vika ollut, jotta hän voitti mun sarassa. Ujuu, kanssakin. Siihen aikahan urheilu on ollut erimoista. Kukaan ei siitä kivitaloja saavuttanut ekonomisesti, jotenka silloin oli aivan toisemmasta urheilua. Silloin oli hurtti huumori lenti, jotta melkein lähtöviivalla oli täältä pesö ja sitten kilpailu mentiin ja sitten kun se oli ohitti, niin oltiin paraja kaveri. Eli kaikkien kesken. Kaikkien kesken.